Täällä heijastin suomenkielinen kuvaruutuohjelma. Tämä heijastin ohjelma on tehty Sulseit Meerissä, mutta on koottu Sattoryn suomalaisia varten kaapelikanava 7 studiossa, siis täällä meidän kaupungissamme. Ohjelma lähettää varsinaisesti Sattoryn Sion seurakunta. Sion kirkolla pidettävät yleiset tilaisuudet ovat sunnuntaisin kello 10 ja illalla kello 19. Tilaisuuksissa on paljon laulua ja musiikkia. Voit myöskin kuunnella puhelinuutiset numerosta 522-5540 kaikkina vuorokauden aikoina. Puhelinuutiset tulevat siis numerosta 522-5540 kaikkina vuorokauden aikoina. Ja nyt heijastin ohjelmaan, olet sydämellisesti tervetullut katsomaan ja kuuntelemaan. Aiheet on muuttuneet, uskoa voit sinä sen, Jumalan myllyt on jauhaneet. Olen löytänyt Jeesuksen, nyt laulan kiitosta Jeesukselle. Soitan kunniaa taivaan, lahjoitti tuhlaaja lapselleen. Armonsa syntien vaivaan. Palvelin pimeän ruhtinasta. Pintaani kiilloittelin, sieluni kaikesta saastasta, iloa irroittelin. Kunniaa, kultaa kun ahnehdin, kauppaa sieluilla tein, päivälehti mä helvetin, valheeseen joukkoja vein, mutta nyt laulan kiitosta Jeesukselle, soitan kunniaa taivaan, lahjoitti tuhlaaja lapselleen. Armonsa syntien vaivaan. Valheesta kulissit valmistin, kuin vaatteet keisarille, sieluni joskus kun kurkistin. Olin vain alaston klouni, kunnia, maine, turha on. Sitä sain kylliksi juoda, sullekin ystävä onneton. Ilon vain Kristus voi tuoda, siksi laulan kiitosta Jeesukselle, soitan kunniaa taivaan, lahjoitti tuhlaaja lapselle. Armonsa syntien vaivaan. Oh Jesus, thank you with my song. Glory and honor are thine. I was lost, but in your salvation are mine.
katselleet evankeliumia hyvänä, hyvinä uutisina. Ja myöskin se on Jumalan voima itse kullekin uskovalle pelastukseksi. Nyt me katsahdamme armoa, armon evankeliumia, joka on siis ydin tälle sanomalle, pelastussanomalle. Täällä apostolien tekojen 20. luvussa Paavali kertoo matkastaan Jerusalemiin. Ja miten pyhä henki sanoo, että häntä odottaa kahleet ja ahdistus. Paavali tahtoo kuitenkin täyttää juoksunsa ja täyttää sen viran, jonka hän oli Herralta saanut. Ja se oli tällainen Jumalan arvon evankeliumin todistamiseen. Se on 20. luku ja jae 24. Sitten täällä kirjeessään Tiitukselle, toinen luku ja jakeet 11 ja 12, hän kirjoittaa, sillä Jumalan armo on ilmestynyt pelastukseksi kaikille ihmisille ja kasvattaa meitä, että me hyljäten jumalattomuuden ja maailmalliset himot eläisimme siviästi ja vanhuskaasti ja jumalisesti nykyisessä maailman ajassa. Evankeliumi oli Paavalille lempisana. Armo on pieni sana, mutta tarkoittaa paljon. Se on lähtöisin Jumalan sydämeltä. Kun Mooses sai kohdata Jumalan Siinain vuorella, toisen Mooseksen kirjan 34, jakeet 5, 6 ja 7, Jumala puhui Moosekselle näin. Herra, Herra on laupeas ja armahtavainen Jumala. Pitkämielinen ja suuri armossa ja uskollisuudessa, joka pysyy armollisena tuhansille, joka antaa anteeksi pahat teot, rikokset ja synnit. Nyt, mitä on armo? Armo on kuin aurinko, niin kuin sana sanoo, kuin aamun koitto korkeudesta. Niin kuin auringon nousu säteillänsä haihduttaa sumupilven, samoin tekee armo. Armoitetun ihmisen elämä käy valoisaksi. Armo on Jumalan aarre, jonka Jeesus on verensä hinnalla meille ostanut. Armo on syyllisen armahduksen toimeenpaneva teko. Se on ansaitsematon suosio. Ja täällä hebrealaiskirjeen 13. luku ja jae 9 sanoo, sydän saa vahvistusta armosta. Tekstimme opettaa, että armo on ilmestynyt. Se on ilmestynyt pelastukseksi, mutta se on ilmestynyt myöskin kasvattamaan uskossa. Siis armo kuuluu evankeliumin olemukseen. Ja minä olen joskus määritellyt evankeliumin olemukseksi Luukkaan evankeliumin 4. luku, jakeet 18 ja 19. En lue niitä, mutta te voitte itse lukea. Ja tämä armo-sana löytyy monen asian yhteydessä. Nimittäin Efesolaiskirjeen 2 ja 5, pelastava armo. Armosta te olette pelastettu, se on Jumalan lahja. Ensimmäisen Pietarin 5 ja 12, säilymisen armo. Seisomme armosta, että se armo, jossa olette, siis pysytte pystyssä, on Jumalan totinen armo. Sitten toisen Korintolaiskirjeen 12 ja 9, riittävä armo. Ja hän sanoi minulle, minun armossani on sinulle kyllä, sillä minun voimani tulee täydelliseksi heikkoudessa. Ja Kolossilaiskirjeen 3 ja 16, laulamisen armo, siihenkin tarvitaan armoa. Armon kehoittamina veisaten Jumalalle teidän sydämissänne. Ja Kolossilaiskirjeen 4 ja 6, puhumisen armo. Olkoon puheenne aina suloista, siis armollista, höystetty totuudella. Jumalan armo on eri kuin Jumalan hyvyys. Salmissa 23, sen lopussa me luemme, sula hyvyys ja armo seuraavat minua kaiken elinaikani. Jumala on niin hyvä, että hän antaa meille, mitä me emme ansaitse. Ja hän on niin armollinen, että hän pidättää meiltä sen, minkä me todellisuudessa ansaitsisimme.
Siis Jumala on hyvä ja Jumala on myöskin armollinen. Kun Neuvostoliiton vakoilijat Rosenbergit, jotka olivat välittäneet atomisalaisuudet Amerikasta Venäjälle, olivat oikeudessa, tuomari Kaufman kuunteli puolustaja lakimiehen lopullisia väitteitä pitkän oikeuskäynnin jälkeen. Tuomari Kaufman sanoi, oikeus antaa pyyntönne mukaan oikeudenmukaisen tuomion, mutta mitä te todellisuudessa pyydätte on armoa. Mutta tällä oikeudella ei ole valtaa armahtaa. Nyt jos kaikkeuden tuomari mittaisi meille oikeuden, me olisimme hukassa. Mutta Jumala armahtaa, koska Jeesus ristin kuoleman kautta maksoi meille tulevan oikeudenmukaisen rangaistuksen. Jeesus sen kärsii ja nyt sen perustalta Jumala armahtaa meitä. Sitten toinen tapaus kerrotaan siellä Amerikassa, mitenkä Yhdysvaltojen ylioikeus joutui kerran ratkaisemaan ja tekemään päätöksen tässä armoasiassa. Vuonna 1829 oikeus tuomitsi erään Wilson-nimisen miehen ryöstömurhasta kuolemaan. Mutta presidentti Jackson armahti tämän miehen. Kävi kuitenkin niin, että tuomittu kieltäytyi ottamasta vastaan armahduksen. Tällaista tapausta ei ollut ennen tapahtunut, ja nyt ylioikeus joutui ottamaan tämän asian esille ja tekemään siinä päätöksen. Ja se antoi seuraavan päätöksen, joka on meille tässä tärkeä. Armahduksen arvo riippuu siitä, ottaako asianomainen armahduksen vastaan. On tuskin otaksuttavaa, että kukaan tuomittu kieltäytyy vastaanottamasta armahduksen, mutta jollei sitä oteta vastaan, se ei ole armo ja tuomitun on kuoltava. Nyt ystäväni, näin on Jumalan armahdus päätöksen laita. Armo on siis vastaanotettava, muuten se ei ole armoa. Ja tuomitun täytyy kärsiä, ja me olemme itse kukin ja jokainen tuomion alaisia ilman Jumalan armoa. Mikä on Jumalan armon luottamisen edellytys? Täällä toisessa korintolaiskirjeessä 6. luku 1. jae opettaa, hänen työtoverinaan me myös kehoitamme teitä vastaan ottamaan Jumalan armon, ettei se jää turhaksi. Siis alle viivaan nuo viimeiset sanat. Jumalan armokin voi jäädä turhaksi yksilö ihmisen kohdalla. Jos ihminen ottaa vastaan Jumalan armon tarjouksen, hän pelastuu. Mutta jos hän hylkää tämän armon tarjouksen, silloin hänet tuomitaan. Jumala hylkää hänet ja hän saa kärsiä tuomion. Kun Paavali sanoo tässä Tiituskirjeessä, armo on ilmestynyt pelastukseksi kaikille. Ei hän tarkoita, että kaikki ihmiset pelastuvat, mutta hän tarkoittaa, että pelastuksen mahdollisuus on jokaisella ihmisellä. Ei ole sellaista ihmistä maailmaan syntynyt, etteikö sillä olisi pelastuksen mahdollisuutta. Siis jokaiselle tämä mahdollisuus on avautunut Jeesuksen Kristuksen sovintokuolemassa. Monelle armo ei merkitse yhtään mitään. Ne pitävät sen ihan arvottomana asiana. Toiset syvästi tuntevat tarvitsevan armoa ja tarvitsevat anteeksi antamusta jopa joka päivä. Sitten joukossa saattaa olla sellaisiakin, jotka pelkäävät, ettei heille enää armo kuulukaan. Että he ovat jo sivuuttaneet sen rajan ja menettäneet sen ajan, jolloin armoa tarjottiin. Jeesus katselee syntistä kandidaattina, jonka armon vaikutus voi nostaa sieltä syvästä, minne hän on vajonnut. Siis Jeesus toi pelastuksen syntisen ihmisen tasolle. D.L. Moody on sanonut, että Jeesus pelastaa sielun vihollisen hylkyjäkin. Niitä, jotka sielu vihollinen on jo antanut mennä toivottomina tapauksina, niin niitäkin Jeesus pelastaa, voi pelastaa.
Armoa tarvitsevat vaan ne, jotka tuntevat syyllisyytensä ja arvottomuutensa. Ei kukaan toinen armoa tarvitsekaan, muuta kuin tällaiset. Ja totuus tukkii jokaisen suun, kaikki tulevat syylliseksi Jumalan edessä, kun me luetaan Jumalan syytöskirje roomalaiskirjeessä. Tämä ei ole aina syyllisyyden tuntua tahallisten ja tehtyjen tekojen vuoksi, vaan tietoisuus siitä, että minä olen lihallinen ja myyty synnin alle ja syntiin taipuvaisuus on tässä kehossani. Oli aika, kun ihminen oli viattomuuden tilassa ja tässä ruumiissa oli elämän yhteys Jumalan kanssa. Mutta kun lankemus tapahtui, niin tähän lihaan tuli Aatamin langenneen luonteen valtakohta. Ja tässä lihassa on syntiin taipuvaisuus. Sen tähden me tunnemme tarvitsevamme armoa aamulla ja pitkin päivää ja illalla me tarvitsemme aina armoa, koska me olemme vajaita ja puutteellisia ihmisiä. Monet luottavat oikeuteen eikä armoon. He ovat luottavinaan Jumalan armoon, mutta väittävät kärsivänsä syntiensä tähden jatkuvasti. Toiset peittelevät syntiänsä ja unelmoivat taivaaseen pääsyä. Kerrotaan, mitenkä eräässä ranskalaisessa vankilassa kerran eräs ruhtinas Napoleonin hyvän tahtoisuudesta sai oikeuden armahtaa yhden vangin. Hän puhutteli miehiä ja etsii sellaista, joka ansaitsi tuollaisen hyvän tahtoisuuden. Mutta joka ikinen vanki selitti olevansa aivan syytön. Ja miten rangaistus oli epäoikeutettu. Lopulta hän kuitenkin löysi yhden miehen, joka oli sellainen, että hän voi saada kaikki anteeksi ainoan syyllisen ihmisen koko vankilassa. Hän tunnusti avoimesti arvottomuutensa ja sen, että hän oli ansainnut saamansa rangaistuksen. Kerrotaan, että ruhtinas oli liikutettu tästä katuvasta mielentilasta. Ja vanki sai kuulla, minä tuon sinulle anteeksi antamuksen sanoman keisarin nimessä, sinä olet vapaa. Julistamme armahdusta Jeesuksen Kristuksen Jumalan pojan nimessä katuvalle syntiselle, sille ihmiselle, joka tuntee syntisyytensä ja tuntee tarvitsevan Jumalan armoa. Teillä salmissa 52 ja 10 säkeistö sanoo, minä turvaan Jumalan armoon. Siis armo on perustaa meidän turvallemme. Armosta me olemme pelastuneita. Säilymme siis, pysymme armosta uskossa ja asemamme Jeesuksessa Kristuksessa ei vaihtele. Kerrotaan ja katsotaan tänne Efesolaiskirjeeseen. Nimittäin tämä kirje on osoitettu Efesossa oleville pyhille ja uskoville Kristuksessa. Joten tässä sananto edeltä määrännyt ei tarkoita uskosta osatonta, ainoastaan pyhiä, siis uskovia, jotka ovat Kristuksessa Jeesuksessa. Heille tämä armo on osoitettu ja tarkoitettu. Pane toivosi Herraan, sillä Herran tykönä on armo. Armo on siis toivomme perustaa myöskin, ei ainoastaan pelastuksemme perustaa ja turvamme perustaa, mutta myöskin toivomme perustaa, näin opettaa meille Jumalan sana. Sitten Paavali tässä Tiituskirjeen kohdassa sanoo, tämä armo kasvattaa meitä, että me hyljäten jumalattomuuden ja maailmalliset himot eläisimme siviästi ja vanhurskaasti ja jumalisesti nykyisessä maailman ajassa. Kysymyksessä on siis se, mitä armo vaikuttaa vastaan otettuna maan päällä, siis nykyisessä maailman ajassa. Jumala syytti Pergamon seurakuntaa nikolaittain opista. Kerrotaan, Raamatun kommentteerajat sanovat, että yksi osa tästä opista oli löysän armon julistus. Todellinen armo on voimaa, mutta ihminen käyttää kaikki väärin. Armosta tehdään syntiä suosiva voima, kun sen pitäisi olla syntiä kukistava voima. Armo vedetään synnin peitteeksi, siis ihminen käyttää kaikki väärin. Efesolaisseurakuntaa Jumala kiittää
mutta se sinulla on, että vihaat nikolaittain tekoja, joita minäkin vihaan. Jumala siis vihaa löysän armon julistusta. Lopuksi armolla on aikansa. Paavali rajoittaa armon pelastavan vaikutuksen tähän elämään, siis armolla on aikansa. Nyt hebrealaiskirje 4 ja 16 sanoo, käykäämme sen tähden uskalluksella armoistuimen eteen, että saisimme laupeuden ja löytäisimme armon avuksemme oikeaan aikaan, siis armolla on aikansa. Armon aika päättyy silloin, kun siirrymme pois tästä elämästä. Armon ajaksi on rajoitettu korkeintaan ne vuodet, jotka elämme täällä. Pois lähtö ajasta merkitsee armon aikamme päättymistä. Armon aika myöskin päättyy silloin, kun Jeesus tulee noutamaan pyhät. Mutta voi olla niinkin, että ihminen sisäisesti paatuu ja tämä johtaa hänet siihen tilaan, että Jumala lakkaa puhumasta ja vetää armon kutsun pois hänen kohdaltaan. Ja se on ikävä tila. Sellaiseen tilaan joutui Esau, sellaiseen tilaan joutui Juudas, ja he eivät kyyneleilläkään enää saaneet ja löytäneet Jumalan armahdusta ja armoa. Nyt Jumalan armo on tarjolla. Älä hylkää Jumalan armon kutsua. Jumala kutsuu sinua juuri tämän TV-lähetyksen kautta pelastuksen osallisuuteen. Siis evankeliumin ydin on armo, siis armon evankeliumi. Nyt rukoilemme. Rakas taivaallinen Isä, sinä joka mielisuosiolla ja armosta rikkaana katselet ihmistä, ja sinun ilosi on antaa anteeksi ja armahtaa. Herra, suo näiden, jotka ovat kuunnelleet tätä julistusta armosta, avata sydämensä ja vastaanottaa anteeksi antamuksen armo, niin että Jeesuksen Kristuksen Jumalan pojan veri saa puhdistaa heidät kaikesta synnistä. Sitä me rukoilemme ja siunaamme sanan kylven nimessä Isän, Pojan ja Pyhän Hengen. Aamen. Särkynyt saviruukku pala palalta murtui pois. Vain ihmettelin ja itkin, en millään murtunut ois. Sinä Herra minut murskasit, vaan talletit kaikki palat. Niin paljon minua rakastit, tahdoit uutta kokonaan. Anna savelle uusi muoto, tee minusta uusi ruukku. Rakkautesi nyt näytän, taas murtunutta käytän. Tahdon kertoa särkyneille, ei siruja heitetä pois. Kallista halpa savikin mestarin kädessä ois. Sinä Herra minut murskasit, vaan talletit
kaikki palat, niin paljon minua rakastit, tahdoit uutta kokonaan. Anna savelle uusi muoto, tee minusta uusi ruukku. Niin rakkautesi nyt näytät, taas murtunutta käytät. Tahdon kertoa särkyneille, ei siruja heitetä pois. Kallista halpa savikin mestarin kädessä ois. Tahdon kertoa särkyneille, ei siruja heitetä pois. Kallista halpa savikin mestarin kädessä. Ettei Jeesus siellä ois. Hän ei yhtäkään luotansa sulje, eikä karkoita ketään pois. Ja alemma vieläkin tulla. Hän tahtois, jos siellä ois joku tunnolla haavoitetulla, jotta korjata kurjan vois. Niin alhaalla kenkään ei kulje, ettei Jeesus siellä ois. Hän ei yhtäkään luotansa sulje, eikä karkoita ketään pois. Hän ei yhtäkään luotansa sulje, eikä karkoita ketään pois.